Niin. Palatti. Sammoa päivä eletään tässä ja kupu on nyt ravittu on ja lämmitelty on. Lämmitelty on sen verran, että ei kylmä kädet palellu. Ei, ja nyt on nämä. Nämä on nyt. Puukolla kävin läpi nämä. Miten se on? Mä katson. Puukolla kävin läpi nuo johot tuosta nämä. Otin pois nämä. Ruostet otin pois. Hapettumat tuosta. Nyt pannaan kiinni nuo. Nyt laitetaan kiinni nuo. Joo, tuohon. Ja pantaan tähän. Näette vähän. Näette kyllä tuosta vähän. Siellä vähän tää lunta vielä niinku. Lunta. Tässä me... Tää. Tää. Tää pitäis... Joudun vähän jäässä ja mennä ylitteen. Se mennä siihen. Tästä kato, otetaan lussa ensin, laitetaan tähän. Hyvin se kävi tähän. Kius, kiukan. No niin. Mitäs kestää? Ruttero piäty siihen vielä. Laitetaan tää miinus tähän. Tää jättää myötä myösin pitää tää jättää tähän. Pyörässä pitää olla uusi akku aina. Voi lähde käyntti pienellä akulla. Eikö se mennä nyt? Ota sitä palikkoa mukaan sieltä. No. Se palikko otan mukaan. Pitää joku mene sillä nostaa vähän tuota. Tuli kuun kerran nostamaan. No niin. Nyt se otti. No iltapalat tuolla alla on. Moni tietää, onko näitä on tuota. Kuka on romrannut näitä, en tiedä. No niin. Se saa viettiä siihen. Ennen kuin se amme tuohon. Ammeet panttiin tuonne. Se on siinä. Tuo joutuu laittamaan uuden tämän. Tää joutuu korjaamaan joskus sitä uuden laittamaan tämän. Se olen on napsuu päälle aina, mutta nyt pannaan tälle. Että pannaan. Nyt on nähty. Tunnaiden mitta. Tässä me nyt tehdään tässä. Pannaan käyntiin. Tähän pannaan käyntiin. Nyt on rukkaa käyntiin. Tätään tuolla kutoo virta tuohon ensin. Tässä on hyvä pöytä. Tässä on hyvä pöytä tässä oikeesti. Katsotaan tuolla, onko se virta tähän ensin. No niin.
Tästä kyllä etuvalot paloi eilen tuota, kun parkit pallaa, mutta minkä oli polttana eilen, kun se tuokki valo, mikä oli tuossa tuo vappaa valo, niin valo kuin naantari aurinko, niin kirkas oli. Varmaan 23 volttia meni virta. Ei se, kun akku ei ottanut vastaan sitä, niin mikäs me tiedät laitan nyt oikein? Pan tuo, missä on nyt. Kehveli. Täällä ollaan edellinen tiistapäivä. Tiistapäivä eletään tässä. Me pan tuo meihin. Saata kahtoo. Saata kahtoo. Tää on se käynti. Tää on hyvä, että menee. Hyvät on tässä ne vövöt. Jees, miten? Tää kohta kun mutteris makkeis. Nää on vaikea. Kaikki on kotona. Kaikki on tuolla. Kestävää. Virta on vielä. Ops. Joo. Tähän läks hyvin. Tälleen sinä kävi tuossa. Tälleen kävi tuossa levyssä kävi tuolle. Siksi nyke pitää tulla allalla. Nyt vielä laittu huonekaluputki. Tähän läks niinku palmupuu alta jo. Ei näitä ajamaa vielä. Jätän tie. Sehän läks hyvin. Se läks hyvin käyntiin. Ne poltti eilen tuossa ja valot. Se sopi siinä olla. Et nyt täältä jammoa vielä ei. Unta sattuu. Et pannaan luma-auto tuohon eteen joskus. Lumi aura. Siitä se pyörii. Hyvin latouvaa. Hyvin latouvaa, joo. Ei lähdetä ajamaan, ei. Tää kahtuu no valot, mitä siihen tuli, valo. Polttiko se nuo lamput vai mikä, kun se eli. Kun tuo on vaikea vaihe, tuollahan nuo on. Tiedähän ne kannat näkyy. Parkit tallaa kyllä. Olisiko kulatti jostain polttanalla? En tiedä. Eli nyt on langalla tuu sulatti. Tää varmista sulatti kahtuu. Mikä on mittari hakemassa. Semmosta.